Tervetuloa tänne Valttiin. Meillä on täällä manga-harrastaja Saana haastateltavana. Terve Saana. Moi. Miten manga eroaa länsimaisista sarjakuvista? No tietenkin isosilmäisyydestään ja sitten vähän vaatetyyleistä ja miten ilmaisee tunteita, että miten vihainen joku voi olla ja miten surullinen. Just. Silleen niinku humoristisella tavalla. Rajusti. Niin, silleen huumoria. Miten voi oppia piirtää mangaa? No mä kyllä suosittelen niinku ihmisen anatomiasta silleen, että ei tule liian iso käsi tai liian pienet jalat. Silleen. Ihan näistä peruspiirtämispohjalta, että Joo. jos rupeaa piirtää ihmisiä muutenkin, niin täytyy katsoa se anatomia läpi ensin. Joo, ja sitten vähän niinku itse oppia silleen piirtämään mangaa. Opettaa itseään. Joo. Tai niinku kysyä vaikka jotain muuta manga-harrastajilta, sitäkin voi Niin. aloittaa ja voi. Ja sitä, Jos joku kaverit harrastaa, niin voi kysyä niitä apua. niin. Mut sitä ei niinku ihan niinku kursseilla voi niinku oppia sitä. Niin Että kursseilla täytyy on aika olla vähän. niinku oma tyyli. Niin. Joo. Joo. Minkä tyylistä mangaa sä piirrät, Saana? No se on vähän vaikea niinku näin niinku selittää sitä. Mut kuitenkin mä piirrän silleen. No silmät multa vaihtelee välillä, että ne voi olla vähän pienemmät tai isot silmät ja sit mä itse suunnittelen ne vaatteet niillä mun hahmoille. Just, että se on se ihan sun oma tyyli. Joo. Just, että... Onko sun mielestä tärkeää, että on oma tyyli? Joo, mun mielestä se on aika tärkeää silleen, että poikkeaa niinku muista mangoista ja sarjakuvista. Että niinku erottuu, että ei ole saman tyylisiä kaikki, ettei mangat olisi kaikki piirretty samalla tyyllä, vaikka olisi oma tarina, niin ettei se olisi niinku yhtä massaa koko tavalla. Joo, ettei se ole ihan niinku toisen sarjakuvan tai manga-hahmon niinku Ettei se ole tyyli. suoraa, Että se ettei olisi ole niinku suoraa oma. kopiointia. Niin, Kehittää oman. niin Se on sillä tärkeää. kun on oma tyyli ja tähtää niinku omaan tyyliin, niin sit se Joo. se Minkälaisia on- manga-tyylejä sun mielestä tossa? No, on shoujo, semmonen vähän niinku bling bling, niinku tyttömangaa. Sillä Taikavuominen ja isoja silmiä. niin. Ja sit se on mehiläisen vartaloita kuulemma. Joo, tosi. Ja sitten on chibi, silleen vähän niinku shoujo, mut poikkeaa sillä tavalla, että on puolet pienempi vartalo. Ja silleen pieni vartalo ja iso pää ja isot silmät ja välillä niillä ei ole nenää. Puolet vartalomitosta on niinku päätä. Joo. Ja sitten ei ole nenää sen takia, koska nenä näyttäisi tyhmältä. Joo. Se No, jossain se vaihtelee välillä. kärsä keskään naamaa, niin... Niin. Joo. No se vaihtelee välillä niinku tekijäpiirtäjältä. Se niinku riippuu piirtäjästä aina. Niin. Sitä ei ole sitä yhtä, ei ole koskaan piirtämisessä sitä yhtä oikeaa tyyliä. Niin. Joo. Kiitos Saana. Kiitos.